Ja siitä paketti matkaa. Onpa kiva kun on renkaat. Sapikin löytyi tuosta. Joo, lähtö Kuopista. Juna on ollut tunnin myöhässä. Ei se mitään haittaa. Lento on vasta aamulla, niin ei oo mikään hoppu sinne lentokentälle. Ensimmäinen lento Amsterdamiin alkaa hyvin pian ja mitkä Sami on nyt mietteet tässä tilanteessa? Väsyttää, joo. Eipä taas tullut nukuttua tuossa viime yönä. Toi on lyhyt lento, 2,5 tuntia vai mitähän se nyt oli. Sitten on pitkä lento, 9 tuntia, miksi kestää sinne Calgaryin. Nyt jo vähän niinku ahdistaa. Joo, toivottavasti saisi nukuttua koko matka, niin menisi aika nopeasti. Joo, melko puuduttavaa kyllä ollut istuttaa. Nyt on vielä kalastelua. Suoraa tietä on. Joo, pyörät pakattu ja kasattu ja pahvilaatikon purku vielä tuosta ja sitten lähdetään etsiä sitä majoitusta. Tämmönen omakotitalo. Täällä on niinku keittiö, mitä voi käyttää, ja sitten täällä on varmaan ainakin 5 huonetta. Missä on sitten muutamia asukkaita täällä on nyt näkynytkin, mutta aika hiljasta on. Joo, eipä kai tässä muuta kuin lähteä ajamaan ja katsoa mitä tänään päivä tuo tullessaan. Tultiin tänne Calgaryn keskustaan ja tällaisen paikkaan kuin MEC tai kauppaa. Tässä käydään nostaa nyt karhuspreitä ja kaasua ja pyörän parasisuria ja paikkoja ja kaikkea sellaista pientä. Aurinkolasit pitää ostaa, mun aurinkolasit hajosi ennen kuin mä pääsin edes Amerikkaan asti. Niin ne täytyy nyt ostaa uudet. Jes, mutta mennään katsomaan mitä täältä löytyy. On Amerikka-kokoinen petkelykauppa. Vitsi. Joo, eiköhän täältä tarvittavat asiat löydy. Ollaan tässä karhuspreitä ostamassa, niin tällainen lappu pitää täyttää vähän nimeä alle ja sitten näyttää passi vielä. Mutta sen kummempia lupia ei tarvitse sitten siihen. Tuli ostettua kaikkea taas repullinen tavaraa, vähän sukkia ja ostin vielä yhden paidan ja sen sellaista, mutta no nyt pitäisi olla periaatteessa kaikki. Ainakin kaksi Tourride-kuskia oli kanssa Pahoskoksella samaan aikaan. Toisen kanssa siinä juteltiinkin joku sveitsiläinen tyyppi ja toinen oli sen näköinen kaveri, että se on menossa ihan Tourrideen, mutta en tiedä, sen kanssa juteltiin. Se mitä tuli ostettua, niin yhdet sukat vielä varoksi, sisuri, sitten tää bear spray, tankonauhat ajattelin vielä vaihtaa pyörään, renkaanpaikka, jutut ja pumppukin hajosi tossa matkalla tai sen toiminta on vähän epävarmaa, niin ostin uuden. Näitä on tosi paljon, mutta otin nyt varalle lisää, ettei ainakaan loppu. Sitten tää on jotakin hyttysmyrkkyä ilmeisesti. Ja sitten pieni kaasu. Ja sitten vielä Rabin tällainen paita. Pitkään on miettinyt, että pitäisi ostaa tällainen, mutta en ole ikinä raaskinut, niin nyt pakon edes sitten ehkä. Ehkä sitten oli hyvä pistää visaa tiskiin. Sitten mitä seuraavaksi me tehtäis? Puhelin liikkuu. Tässä löytää. Samilla on nyt todistetusti toimiva puhelinliitto. Varmaan tää päivä vielä hengaillaan tässä jossain ja huominen on sitten vielä ennen Banffin lähtöä sitten
käytettävä. Katsotaan mitä tässä keksii. Joo, lähdettiin tästä vähän mutkan kautta nyt takas kohti majoitusta. Kiva pyörätie löytyi tässä joen varressa. Vitsi, että on tää aina yhtä kivaa, kun uuteen maahan pääsee vähän pyöräilemään katsomaan, mitä kaikkea uutta täältä löytyy. Ja kaikkea niinku... No esimerkiksi tuotakin taloa tuossa rakennetaan, niin... Tavallaan on sekin mielenkiintoista nähdä, että miten sitä taloa. Vaikka mitä muuta täältä ikinä vastaan tulee. Maanantai. Tässä nyt on aamu taas pyöritty ja ihmetelty vähän reittejä, jotta koetettu saada niitä Garminiin vähän paremmin. Tuossa on vähän ongelmia sen poipisteiden kanssa, että saisi ne poipisteetkin näkymään Garminissa. Eiköhän nekin asiat hoidu. Tosiaan eilen oltiin vähän hoitamassa asioita ja ostelemassa juttuja. Sitten koko päivä oltiin tuolla Kalkarin keskustan suunnalla ja sieltä vähän mutkan kautta tultiin takaisin tänne majoitukseen. Kauhean väsy oli kyllä. Illalla siinä sitten varmaan se aikaero vielä vähän. Kaikki matkustaminen, kaikki rastoja ei tullutkaan kuvattua sitten oikein mitään. Lähdetään tässä nyt pian ajamaan. Meillä on, saatiin ihan hyvä reitti sellainen Tour de Calgary. Calgary jotenkin pyöräteitä pitkin, niin otetaan, että se käydään ajamassa. Ja huomenna tosiaan sitten lähdetään ajamaan kohti Banffia. Pari yötä ollaan siinä matkalla jossain. Torstaina on sitten varattu majoitus sieltä torstai perjantai väliseksi yöksi. Ja sitten perjantai-aamuna onkin sitten starttipäivä, niin siitä tässä nyt jännityksellä odotellaan. Joo, lähdettiin nyt ajelemaan sitä reittiä Calgaryn ympäri. Käydään nyt katsomassa, löydettäisikö jossakin tietokone niitä reittejä varten. Muutama vaihtoehto tuossa kyllä löytyikin jo, että uskon, että järjestyy tavalla tai toisella. Mut joo, hyvinhän tää täällä menee. Mikä fiilis? Äsken. Joo, homma kyllä toimii. Tää käytännössä kiertää tää reitti niin koko Calgaryin ja pitäisi olla tästä pyörätietä koko matka. Siellä näkyy jo vähän vuoria. Varsin mukavaa reittiä kyllä ajalla. Tässä on hyvä vaan lipua tätä pyörätietä eteenpäin ja ihmetellä mitä kaikkea täällä on. Vielä se meni niinku porokonsana. Oh. Siinä tuli päivän ajelut ajeltua. Käytiin kiertämässä nyt se Calgary. Hyvä reitti, oli sellaista mukavaa pyörätietä. Reittiasiat ei tullut hoidettua. Sain tuosta vinkkejä, että huomenna kun me ajetaan sinne Banffin suuntaan, niin siellä olisi joku tyyppi, jonka tietokonetta voisi käyttää. Mutta se selviää sitten taas huomenna, että miten siinä hommassa käy sitten. Mutta joo, huomenna sitten kohti Banffia. Sitten alkaa olla vähän maisematynkää luultavasti siellä suunnalla. Nyt olisi vielä syytä vähän juhlaan, että Samilla on syntymäpäivä tänään ja oikein kakku ostettiin tuolta. Paljonko Sami sä täytät? En minä muista. Se oli jotain kakkosella alkua se taisi olla. Syntymäpäivä kakku. Siitä vähän kakkua ja kaffetta naamariin. Ja sitten vähän pakkailua vielä ja aamulla sitten lähdetään oikein niin kuin ajamaan. On kyllä kiva lähteä tuonne vähän katsomaan minkälaisia vuoria siellä oikein on. Tiistai 11.6. Joo. Ollaan lähdössä tästä nyt majoituksesta kohti Banffia.
majoitus oli, se oli ihan hyvä, ei siinä ollut mitään ihmeviä. Tosiaan pyörät on nyt pakattu kamat mukaan ja kohti Banffia. 200 kilsaa matkaa sinne sitä reittiä pitkin, mitä me ollaan suunniteltu ajettavaksi. Ja Canmoressa käydään katsomassa tietokonehommaa, että saisi ne reittiin ne voipisteet näkyviin. Se on ollut se ongelma, mä en tiedä, onko mä sanonut sitä, että mikä se on, mutta lyhkäisyydessään se nyt on, että reitin kyllä saa Garminiin, mutta siihen ei saa näkymään niitä voipisteitä, mitä on RideFit GPS:llä lisätty sinne, niin ne ei tule näkyviin Garminiin, niin luultavasti siihen nyt pitää sitten vaan ladata ne GPX, RideFit GPS, niin että siinä on ne voipisteet ja sen jälkeen johdolla lisätä Garminiin, niin sit pitäisi toimia. Jos ei toimi sittenkään, niin sitten en tiedä kyllä enää mitä tehdä. Mukava lähteä ajamaan. Nyt päästään näkemään vähän vuoristoakin. Joo, se on viime hetket nyt Calgaryssa. Koko ajan lähdetään poispäin ja kohti Banffia. Joo, nyt ollaan joku 50 kilsaa ajettu Calgarysta tänne Banffia kohti ja tällainen kuin Brack Creek paikka. Täällä alkaa olla vähän tuota luontoakin jo tuolla ympärillä. Vähän kahvetta juodaan tässä ja sitten jatketaan matkaa. Tällä ei nyt sen kummempaa tarkkaa suunnitelmaa, että missä sitä yötä sitten ollaan, mutta mennään nyt tonne jonnekin ja katsotaan sitten tilanteen mukaan. Pieni tuuli taas! Ollaan 80 kilometriä tultu Calgarysta ja maisema paranee koko ajan, on kivaa. On hienoa. Vitset on hienoa. Oi. Kelpaa. Ja hommahan toimii. Täällä olisi tällaista maisemaa. Joo, nyt muuttui mielenkiintoiseksi tää homma, kun tuli tuollainen pieni hiekkatie ja pääsi pois autojen seasta ja se semmoista, niin nyt on kivaa. On kivaa. On kyllä kivaa. Ja varmuudella on hyvät reitit. Nyt pitäisi mennä joen yli siltaa pitkin tästä kohtaa. Ja se silta on tuossa. En tiedä. Tuolla toki on toinen silta tuolla. Toivottavasti sitä pitkin pääsee toiselle puolelle. Tosta menisi reitti, en tiedä. Koska on silta lähtenyt liitämään. Joo, tossa on silta. Mennään tuolla toinen silta tuolla kauempana. Alkoi satamaan. Mutta ei se mitään haittaa. Koitetaan nyt mennä silti eteenpäin ja on onko lämmin keli, ettei ole niin kauhean kylmä. Ukkonenkin tuolla vähän hyrähtelee. Toivottavasti ei mitään kauheata myräkkää tuu. Mutta tällaista tää nyt on. Ei saa valittaa, jos vähän sataa. Pikkasen vajaa 2 tonnissa, niin täällä on lunta reitillä vielä. Sitä kyllä tulee vissiin olemaan siinä kisareitilläkin vielä monessa paikassa. 106 kilsaa ollaan nyt ajettu. Reitti on hieno. No niin, ja teltta. Alkoi tosiaan satamaan tuossa loppumatkasta ja sattui tulla täällä leirintymisalue tähän, niin jäätiin tähän sitten yöksi. Joku 110 kilsaa ajettiin tänään
Siinä nyt oli aika pitkä matka, yli 50 kilsa asfalttia. Mutta sitten se vaihtui yhtäkkiä sellaiseksi pieneksi hiekkatieksi ja sitten se muuttui pienemmäksi hiekkatieksi ja sitten se muuttui välistä vähän single trackiksi ja siistiä reitti oli kyllä lopuksi ajaa. Ei voi valittaa. Ja maisemat alkaa olla ihan siistiä. Vuoria näkyy ympärillä. Tarvisi vähän ruokaa ja sitten vois melkein mennä nukkumaan, eipä täällä nyt oikein mitään tekemistä on. Niin. Ja huomenna jatkuu sitten matka kohti Banffia Canmoren kautta. Kyllä tää tästä. Kyllä täällä on hyvä pyöräillä. Lumisatosuudet jatkuu. Täällä on paikkapaikoin aina lunta ja joo, tosiaan lunta on ollut nyt tässä, kun aamulla on nyt ajettu hetken matkaa, niin aika paljonkin. Mutta lyhkäisiä osuuksia. Okei, täällä on paikkapaikalla aika paljonkin tätä lunta. Sami menee tuolla järven toisella puolella, sielläkin menee reitti. En tiedä kumpi tuossa on parempi sitten mennä tätä vai toista puolta, mutta täällä on ainakin paljon lunta. Joo, siinä oli ensimmäinen tällainen maastopätkä. Nyt tultiin tähän johonkin tielle ja olipa siisti. Lunta on yllättävän paljon kyllä. Ei se mitään. Joo, tästä ilmeisesti nyt menee vähän matkaa tietä ja sitten taas takas poluille. Niin ja reissun ensimmäinen karhukin nähty. Ja tuossa on vissiin joku lammas ja pässi mikä tuo. Ja sitten puuma. Joo, ollaan tässä jossain tai joku luontokeskus. On joku tällainen näyttely. Juodaan tässä kupposet teetä, kahvetta ei ollut, niin juodaan sitten teetä. Ja sitten kohti Canmorea. Terve. Joo. Pikkasen on varpaat jäästä. Raikas kanadalainen puurovesi vähän kasteli niitä tuossa matkalla. Niin mitä siihenkään voi todeta muuta kuin, että retkipyöräilijä ei vituta. Kyllä eteenpäin. Joo, nyt ollaan Tour-Divide-reitillä ja tää silta on näkynyt tosi monessa videossa, mitä YouTubesta on kattonut tältä reitiltä ja tällaisena se nyt jatkuu. Ainakin Jonnin aikaa. Siistin näköistä reittiä kyllä. Siinä oli nyt sellainen Rocky Mountain Sheep. Melkoiset sarvet oli. Yeah. What do you think? Yeah, that's a good, maybe a good idea. Yeah. Everybody Canmorea has täällä one. I'm like, paljon muitakin näitä pyöräilijöitä. you know. Tulos Tour-Dividelle. Yeah, I was eating a really nice burger place over there. If you want to go. Okay. Yeah. Are you stopping to eat? Yeah. Okay. Let's go. No niin, ja saatiin opas sitten ruokapaikkaankin vielä. Tämä on hyvä, koska on nälkä. No niin, nyt on yritetty kaikkemme reittien suhteen ja ei onnistu. Mutta reitit on. Mutta tosiaan Samilla ei nyt näy ne voipisteet siellä ollenkaan siellä reitillä ja en tiedä miten ne sinne sitten sais. Mutta nyt on yritetty kaikkia. Näillä mennään. Ja leirintäalue tässä
Canmoressa. Ollaan yötä tässä. Vähän äänekäs paikka, vaan tää on ihan tässä, menee isot tiet tuolla ja täällä, mutta se nyt niin. Tää yö tässä ja sitten huomenna Banffiin, sinne on joku vissiin 30 kilsaa tai jotain. Eiköhän tää yö mene tässä. Tänään oli taas hieno päivä. Ajettiin nyt sieltä viime yön leiripaikalta tänne ja siinä oli pieni osuus sitä kisareittiäkin. Ja se oli tosi siisti, sellainen pieni single track siellä. Ja sitten oli hiekkatietä paljon. No kaikin puolin hyvää hommaa ollut kyllä. Ja Kanada ei oo paskamaa. Innolla odotan tosiaan kyllä perjantai starttia sitten. Vitsi se. Taas nyt tänään justi Samin kanssa miettii sitä, että ei sitä niin oikein tajuakaan kuinka pitkä matka se oikeasti tulee olemaan, mutta tokko vaan siitä. Kunhan vaan kaikki menisi edes jollakin lailla hyvin, että se pääsisi sinne perille asti, niin se nyt on pääasia. Joo. Ei mitään, tuli toi leirintäalueen omistaja, eli mennään sen höpöttämään nyt vähän, miten me maksetaan tää homma. Leirintähommat hoidos. Mut joo, tämmönen pieni pusikko täällä nyt on varattu telttoja varten. Katsotaan täältä joku hyvä paikka. Mikähän olisi hyvä paikka? No toi voisi olla hyvä paikka tossa noin. Joo, eiköhän me jäädä tähän. Jes, torstai. Joo, oltiin tässä leirintäalueella yötä ja ihan ok nukkua, vaikka oli hirveä meteli oli kyllä yöllä, tuo kyllä noi autot, tuossa menee tie ihan vieressä ja toisella puolella tuolla menee tie. Mut joo, ei se nyt ainakaan haitannut paljon. Nää on makeita. Vitsi kunnon asuntoauto ja seinäkin pullistuu ja kaikki. On vehkehiä. Nyt sitten Banffiin tänään ja sitten ilta ihan rennosti ja huomenna aamulla sitten startti. Jännittävää on kyllä. Tästä tulee pitkä reissu. Tulee tosi pitkä reissu. Mut sinänsä niinku, kun mä oon varannut tähän nyt niin paljon aikaa, että mulla olisi 30 päivää aikaa ajaa se reitti. Ja senkin jälkeen on siis viikko vielä ennen kuin paluulentoon. Eli siis aikaa on tosi paljon. Mikä on taas tehnyt tästä ehkä vähän niinku mulle rennompaakin sillä, että mulla nyt ei oo niinku ihan hirveitä paineita. Pyrin ajamaan siis sen niin nopeeta kuin pystyy ja meni siihen sitten 25 tai 30 päivää tai paljon yli 30 päivää ei voi mennä aikaa, koska sitten pitää kaikki siirtymiset vielä sinne El Pasoon ja kaikki muut vielä sitten. Joo, leirikasaan ja menoksi. Nyt on kahvikuppila koko. Tää on tää peruskuppi. Sitten on mediumi. Varke. Sitten on vielä tää XL-malli. Taas käsiverkoksi. Niin kyllä tää on varmaan joku... Ei tämä litrasta kaukana oo. Sä otat ihan tuo normikahvi. Peruskuppi. Tässä mun ottaa medium. No niin, ja Banffi. Tosiaan, oi! Tää on tällainen turisti kyllä täällä vuorten keskellä. Joo, ensi yö ollaan tosiaan siinä majoituksessa. Kolmas suomalaiskuski se Leppälän Markku on kanssa siellä samassa paikassa. Pitäisi sitä nähdä sitten tossa jossain vaiheessa. Toki iltapäivällä vasta päästään kirjautumaan sinne sisälle, että tässä nyt pitää päivä hengalle kello vasta 10. Ja. Mutta eikä tässä jotenkin ajan saa kulmaan täällä. Onneksi on hyvä sää ja paljon on Tour Divide-pyöräilijöitä täällä kylässä. Paljon on ihmiset tullut juttelemaan ihan randomisti vaan, että tuntuu olevan aika sellainen tunnettu juttu kuitenkin täällä Tour Divide. Eikä mikään kyllä ihme. Kuitenkin tää on tavallaan aika pieni paikka, mutta
sitten iso tapahtuma kuitenkin. Kato, siitä se tandem on. Itse en ehkä lähtisi tandemilla ajamaan Tour Dividea, mutta joku lähtee. Kyllä täällä on kaupunki täynnä vaan hienoja pyöriä. Vitsi, että on siistiä. No niin, löydettiin tää kolmaskin suomalainen täältä. Morjes. Markku, mikä meno? Oikein hyvä. Vähän vielä viimeiset hommat. Viimeiset valmistelut kesken, mutta kyllä tässä kohta päästään reissufiilikseen ja tien päälle. Käydään katsomaan ylipäätään, kun me ei ole tonne majoitukseen vähän aikaisemmin. 3 oli vasta se check-in aika, mutta joospa sinne nyt pääsi vähän aikaisemmin. Illalla olisi vielä joku sellainen meet and greet juttu. Siellä varmaan käydään ja sitten kaupasta viime hetken eväät ja Pepsinä voi tänään oikein muuta sitten ole. Kova on meno. Aikaisin nukkumaan ja vieläkö pystyy. Joo. Se on ensimmäiset viimeiset pitkät unet lakanoiden välissä 3 viikkoa. Se saattaa olla joo. Mut joo. Kyllä. Eteenpäin vaan. Ja yksi juttu mikä tästä tuli niin kyllä tänne porukka lähtee nastarinkaillakin, että eipä sitä tiedä, että jos sitä lunta tulee oikeesti, niin saattaa tarvita. Joo. Aika jännä. Tää on suhteellisen mielenkiintoinen viritys. No kukin tyylillä, että lähtee noinkin varmasti. Joo, on pyörää. On pyörää ja hienoa pyörää onkin. Just want to give you guys the best of luck. Have fun. Don't stop. Keep going. Don't quit. And don't let the voices in your head tell you can't do it. Even when it's getting really, really hard. You can do this, but also do it smartly. And I hope you guys are all prepared and you just have the best ride of your life and make some of the most amazing memories. I think about it every day. It's a core part of who I am. And I'm probably going to do it again, which I don't know when that's going to be, but I know I will probably ride the bike again. I'm going to be watching y'all's dots, cheering you on and praying for you from Houston, Texas. So good luck out there. Have a good time. Joo, nyt on meet and greetis käyty ja ihan hyvää höpinää siellä oli. Hienoja pyöriä, tolkuton määrä. Alkaa olla kello ilta, että pian mennään nukkumaan ja aamulla sitten on lähtö. Fiilikset on jännittyneet kyllä kaikin puolin. Ja no, niin se vähän pitää ollakin. Ja hyvä niin, mutta ei stressaa kyllä yhtään. Että, varmasti menee hyvin ja jos menee vähän huonosti, niin menee ainakin jotenkin. Niin eiköhän se ole ihan riittävä juttu. Sami kysyi multa, että vienkö mä tän sitten Väinölle, jos Samille sattuu jotakin, niin se tulee olemaan sitten kunniatehtävä. Mutta epäilen, että saat ite viedä sen kuitenkin sille. Mä vähän uskon kuitenkin. Tämä on parasta.